niin ne on noita vajaa sylinterisiä, mulla on tehty kansi, mikä mulla on tossa. Me siirrytään se XTF, niin se on 50. Me siirrytään se pyörätään, niin tuonne vähän niin kuin vuosien joo, vai ei, niin tuonne piilun. Päivää. Päivää. Kato, kun pääsee tuon takaa. Kiertää tuon takaa ja tosta. Joo. Mitä tuommoinen sitten vie ainetta satasella? Mä katsoin just tuossa omassani toi Grandi, niin tänään keskikulutus on 25,3.